Länsi-Uudenmaan maakuntakeskuksen Lohjan vieressä sijaitseva pieni ihmisryhmittymä ja rauhan tyyssija. Virkkalasta on etenkin Lohjalle todella runsas bussiliikenne. Virkkalan nousu alkoi 1900-luvun alussa, kun Peter Forsström, kutsuma nimeltään Kalkki-Petteri, perusti sementti- ja kalkkitehtaan Virkkalan liepeillä. Peter Forsströmiä arvostettiin suuresti ja hänen muistokseen perustettiin puisto aivan Kalkki-Petterin laitoksen lähelle. Kalkkitehdas on Virkkalan korkein rakennus ja hallitsee maisemaa jokaista ilmansuunnasta. Lositehtaan rannasta on huikeat näkymät Kirksniemen tehtaille ja kalkkitehtaalle. Virkkala on ihan superpaikka. Suosittelen.